Heippa kaikki! Mun nimi on Jenna ja sä oot tullut seuraamaan Jennan tekeleet käsityöaiheista YouTube-kanavaa. Sä löydät mut Instagramista @jennantekeleet ja mulla on pieni lankakauppa ja löydät sen Instagramista ja Facebookista @lankajemma ja www.lankajemma.fi. Noin vaan, taas meni viikko yhtäkkiä urahtaen. Ja siis nyt kun mä kuvaan on jo lauantai 1. maaliskuuta. Se tarkoittaa sitä, että kesä on jo saasematta ovella. Ainakin mun mielestä. Mutta siis joo. Moni sanoi, että tammikuu oli tosi pitkä. Ei mun mielestä. Helmikuu erittäin lyhyt. Elikkä tuntuu, että justiin eilen oli vasta vuodenvaihde mulle. Tai ainakin musta tuntuu siltä. Mutta jos mentäis vain suosista asiahan ja jos mä rupeaisin puhumaan, enpäs otakaan vielä näitä, vaan valmistuneet. Mulla on valmistuneitakin. Ja kun tää on käsityöaiheinen kanava, niin täällä on laidasta laitaan kaikkia. Mä sain justihin tällä viikolla valmiiksi asiakastyön. Hän pyysi makrameen varjostinta ja sellaista korkeata kapiaa. Ja kuvaksi tai työnannoksi niin sanotusti hän näytti Pinterestistä yhtä kuvaa, että tämän tyylistä. Ja luotto ilmeisesti oli, että osaan tehdä sellaisen hienon. No, mä laitan tähän kuvan valmiista. Ja kyllä mä aika tyytyväinen oon siihen. Mun mielestä siitä tuli ihan kivan näköinen. No, ei mikään ihan, vaan aika kivan näköinen. Vähän rupesin hinioimaan itsellekin tuollaista. Sitä on tehty ja purettu ja tehty ja purettu ja tehty ja purettu ja purettu ja tehty. Elikkä ilman ohjetta ja Pinteresti on niin kuin inspiraation lähteenä. Mä oon sieltä katsonut, että minkämoisia muita on, että haluttiin sellaista suhteellisen simppeliä, nättiä, ei tarvitse olla mitään röyhelöitä ja tupsuja sun muita sellaisia, niin minä teen nyt sitten tällaisia, toivottavasti asiakaskin tykkää. Joo, sellainen vei tuossa muutaman tunnin aikaa, kun mä sellaista värkkäsin. Sitten mä sain aikaiseksi näitä vanhoja keskeneräisiä. Täällä on tällaiset perusmiesten sukat. Tää on Rekian Magic Mirror Color. 100 grammaa, 420 metriä muistaakseni. Ja mulla kävi tässä nyt vähän silleen köpelösti, että jos mietit, että onko niillä puikoilla niin väliä, vaikka olisi mille tahansa samankokoinen, niin on sillä väliä. Toki mulla on tässä nyt viimeisen parin vuoden, ihan sanotaan viimeisen vuoden aikana mun käsiala on ruvennut mystisesti seilaamaan. Mulla on aina ollut sellainen tosi kirja käsiala ja sitä on aina kehuttu, että se on niin kuin koneella olisi tehty aina ennen jo niin kuin viimeistelyä. Ja mä oon ollut kyllä sitä ihan ylpeä, että se on tosi tasainen se mun käsiala ollut. Ja nyt mä en tiedä mitä on tapahtunut. Musta on tullut vanha tai jotain muuta sellaista. Niin mä en saa enää sukkaparia tehtyä peräjulkkaa, että mä tekisin niin kuin yksi kerrallansa ja että niistä tulisi presiis samankokoiset. Ei. Toisesta tulee kirja ja toisesta tulee löysä ja sitten niistä tulee sitten vähän eri kokoiset. Näiden kanssa kävi vielä sillä lailla, että saisinhan mä näytettyä. Fiksu ei näyttäisi virheitänsä, mutta kun niin kuin on sanonut ennemminkin, niin mä en ole kauhean fiksu. Täältä huomaa, että pituudessa on eroa ja sitten täältä pohjastakin huomaa, ne on nyt täältä ylhäältä tasan masan, niin näin paljon on eroa.
Ja mä tajusin tämän vasta sitten, kun mä olin tosiaan nämä tehnyt. Ja tässä on taas tämä mun kirous, että kun mä aina yleensä teen sen yhden projektin kerrallansa. Mä oon toisen sukan tehnyt joskus viime vuoden puolella. On varmaan, jos mä en kauheasti valehtele, niin tuolla lokakuussa ehkä. Ja nyt vasta niin kun aloitin tämän toisen. Niin totta kai tuo käsiala vaihtuu. Mutta mä en muistanut, että mä olin tehnyt nämä aivan täysin eri puikoilla. Mähän yleensä nykyään luuppaan ja teen Tsiakon puikoilla. Mä olinkin tehnyt nämä ensimmäiset sukat Knitsin pyöräpuikoilla. Ja Knitsin puikoissa on siinä puikon päässä on se sellainen pieni taitos siinä itse puikossa, kun taas sitten Tsiakot on kokonaan suorat. Mä veikkaan, että se on tehnyt oman osansa siihen, että on ollut löysempi käsiala siinä Knitsin puikoilla tehdyssä. Ja siis Knitsin puikoissa ei ole mitään vikaa, vaan tässä huomaa sen, että kun tekee erilaisilla puikoilla, että voi olla vaikutusta. Esimerkiksi jos teet puisilla puikolla ja toisen sukan metallisilla puikoilla, niin ihan varmasti tulee eroa. Aina kannattaa tehdä, jos vain mahdollista, niin yhtä aikaa ja samoilla puikoilla. Pääsee paljon helpommalla. Joo. Sitten tässä on sama juttu. Mä tein mun nuoremmalle pojalle villasukat. Tässä on käytetty lankana Basic Perfect 8 Color. Muistaakseni väri taisi olla nimeltänsä Lähde. Älkää kysykö mikä se numero oli, nyt en muista. Kuitenkin noin sellainen 30-32 jalkaa. Näissäkin on niin, että mä toisen sukan tein ennen joulua ja toisen tein nytte, mutta tällä kertaa nyt mä tein samoilla puikoilla. Niin kappas vain, niistä tuli aika mätsi kooltaansa. Ja mä en tiedä, olisiko tässä myös sitten se taika, että mä saan pidettyä paksummalla langalla tuon käsialan kurissa toisin kuin ohkaasella. Siinä voi olla myös se, että paksumpaa lankaa on niin sanotusti helpompi kutoa, kun se tulee nopeaa ja niin, en mä tiedä. Mutta jotenkin voisin kuvitella, että tuo ohkainen lanka on nyt mulle sellainen, että se seilaa oikein urakalla. Toinen on kirjoneule käsiala, että sen mä oon saanut löyssättyä niin paljon, että no siitä hetken päästä. Mutta joo, perussukkaa, pukkaa. Elikkä no mä nyt en välttämättä siihen vipit kuntoon, vipit loppuun, lankavimman, Sandran se kali tai yhteisneulonta. Niin en nyt välttämättä lähde noilla mukaan, kun mulla nyt ei sillä lailla ole noita vippejä kauheasti. Nuo oli mun vanhimmat ja jos tosiaan toinen on tyyli lokakuulta ja toinen on marraskuulta, niin ei ole mun mielestä paha. Ja sitten hyppäsi tällainen puskista. Oli vain pakko saada kokeilla tehdä. Joku saattaa nopeakin tunnistaa. Tuli aika ärtsypärtsy. Tässä on nyt siis, löydät Instagramista @heidimarjamoi ja hänellä on YouTube-kanava Hopeavilla. Niin suunnitellut tällaisen Koda-tuupihuivin. Ja tämä löytyy Ravelrystä ilmaiseksi. Hänellä on 2 vai 3, ainakin 2 muutakin tuupihuivien ohjetta Ravelryssä ilmaiseksi. Vähän erilaisia. Ja nyt sieltä on, mä en tiedä onko se tullut jo vai onko se tulon päällä, niin kans uusi
huiviohje. Tää oli aika kätevä tällainen jämälankoja saa tuhlattua. Tai sitten jos on ostanut näitä lankajoulukalentereja, niin niitä minivyyhtejä. Ei paljon mennyt yhteen kohtaan. Sitten, anteeksi nyt jos mä en muista aivan kaikkia näitä, mutta sitten pohjavärinä on Opal yksivärinen, 4-säikeinen sukkalanka. Ärpäkkä pinkki, neonpinkki. Sitten tuo on Mokkujaarnin olisikohan tää joku silkkisukka ja värinä ehkä joku kutie tai joku sellainen. Täällä on vähän tällaisia, en tiedä näkyykö, pieniä speklejä. Sitten on Mokkujaarnin Auni. Tää taitaa tuntumalta yhtäkkiä olla, olisikohan PFL. No, anyway. Sitten on Lines to Nordin Infinity Sock jämiä. Sukkalankaa sekin. Sitten taas väittäisin tätäkin silkkisukaksi Mokkujaarnilta ja väri oli ehkä joku nyyrikki tai joku sellainen. Sitten on Saakavuulia. Nyt en kirveelläkään muista värin nimeä, mutta tää on tällainen kasari. Aivan järkyttävän ihana yhdillä ja nuorempi tykkää väreistä ihan tosi paljon, niin mä oon Pipon hänelle muun muassa tehnyt tästä langasta. Sitten neuloin jälleen kerran Mokkujaarnille, kun hänen lankoja oli minulla myynnissä silloin, kun hän vielä värjäs, niin tein hänelle Pipon messuille tästä langasta. Tääkin vaikuttaa ehkä olevan sitä silkkisukkaa ja väristä ei mitään muistikuvaa. Se on tällainen vähän vaalean sinertävä, pinkkiä ja vihertävää siellä mukana. Sitten on jälleen kerran Mokkujaarnia. Tämä taisi olla Kosti. Tällainen vihreäsävyinen pienillä sinisillä spekleillä. Ja tää on ehkä PFL. Ja sitten vielä yksi Infinity Sokki tuonne loppuun. Niin tää on aika metkan näköinen. Ja tosi kivan näköinen. Mä justiin tänään aamulla kävin vielä Instagramissa ja katsoin niin Malviinan puikoilta. Oli tehnyt tällä samalla reseptillä, mutta pitkän huivin ja vielä niin kuin hapsut päihin. Se näytti aika herkulliselta. Ai että. Ei saisi pyöriä somessa ja katsoa ja saada ideoita. Olisi aika kiva niin kun. Tää nyt ei välttämättä aivan mun värinen. Mä halusin tällaisen kokeilla ja voi olla, että mä teen toisenkin ehkä sitten niin kun enemmän oman värisenä. Mutta niin. Että kun tekis tällaisen huivin, mä tekisin ehkä tällaisen puolet niin kuin lyhyemmän, siis kapiemman tuo verta. Ja tekisin tällaisen putken niin kuin hän oli tehnyt. Se oli vain sellainen leviämmän näköinen ainakin kuvassa. Mut joo. Tää oli tällainen. Pakko saada kokeilla äkkiä tässä välissä. Ja näitä tulee aina välillä. Joo. Ja siis tässä on ohje. Mulla on mielessä väri ruveta loppumahan, mutta moni varmasti tunnistaa kuvassa tuon, varsinkin tuon värikkään. Niin. Koodatuubihuivi. Ja Instagramissa ilmaisohje. Sitten
En tiedä mitä tapahtui viikon aikana. Varmaankin nämä plussakelit, kun meiltä katosi lumi ihan täysin. Nyt kun mä heräsin aamulla, niin pikkusen sateli lunta, että on vähän niin kuin yrittää näyttää valkoisenlaiselta tuo maa. Mutta veikkaan, että nämä plussakelit teki nyt sen, että pääs pimahti. YouTube-kanavalta Iinan tekoa. Iina laittoi pystyhyn Susukal yhteisneulonnan. Elikkä nyt yhtäkkiä tajusin, että mä en muuten havainnut tässä kirjaa. Mä käyn nyt hakemassa sen kirjan. Pikku hetki. Onneksi ei ollut tuota kauempana. Susukal, eli siis suuritöiset sukat. Ja minä haaveilin tällaisesta kuin Twisted Flower. Taisin näyttääkin tätä kuvaa. Kantapää on tosi nätti ja no, tosi nätit on nämä sukat. Minä sitten jo laitoin ne puikoolle. Tosi pitkällä ollaan. Resori tehty. Ja nyt, jos mä olen fiksu tyttö, yritän tällä kertaa olla, niin ennen kuin mä jatkan, niin mä teen toisen. Onnistuisi luuppaaminen niin kuin 2 yhtä aikaakin, mutta nyt on niin paljon kuviota, että en ota riskiä, vaan teen 2 pyöräpuikoilla luupaten. Ja lankana on, mä sanon tätä mysteerilangaksi, sen takia, että muutama vuosi sitten olin purkkivärjäyskurssilla ja sain sieltä ostaa sitten sen langan, mitä värjään, ja siellä oli kaikki värkit muutenkin. Mä oon 90% varma, että tämä on sukkalankaa. Mä toivon, että tämä on sukkalankaa. Jos ei ole, niin oma vika pikkusika. Ja täällä on glitteriä seassa, koska harakka. Mitä enemmän kimmeltää, niin sen parempi. Mutta siis tää on tosiaan purkkivärjätty sipulinkuorilla. Ja tää on mun mielestä niin ihanan värinen. Mä oon tosiaan tätä marinoinut nyt muutaman vuoden tässä, että mitä mä tässä teen. Ja nyt näistä tulee tuo pitsisukka. Keskeneräiset meni jo, mutta eikä mennyt keskeneräiset. Mä menen niitä keskeneräisiä, mutta siis mä unohdin ottaa mukahan tuon Celeste-teen. Toki siinä ei olisi ollut kyllä kauheasti näytettävää, kun mä en ole edennyt sen kanssa kuin ehkä pari riviä. Niin, en tiedä. Näitä tehdään ehkä kuin Iisakin kirkkoa sitten molempia, kun nämä on niin hidastekoisia sitten molemmat. Mutta katsotaan nyt. Kun on pakko saada, niin on pakko saada. Näistä tulee tosiaan nyt sitten sukat. Susukal. Muistakaa, käykää katsomassa Iinan tekoa kanavalta, niin hän kertoo siellä paremmin. Ja ohjaan tosiaan, mitä mä teen, niin QGA. Täällä on tosi paljon kaikkia ihania ohjeita. Niin, sitten mulla oli tosiaan se Celeste Sari Nordlundilta, niin se on kesken, mutta siinä nyt ei paljon tosiaan ole näytettävää. Ihana siitä varmasti tulee, mutta hitaasti, mutta varmasti. Sitten tuli tällainen, vähän niin kuin tämä Koda-huivi oli sellainen, että toi olisi ihana tehdä. Mä voisin sen saman tien laittaa puikoolle. Niin tuli yhtäkkiä sellainen fiilis, että mä haluan tehdä yhtäkkiä ihan vaan perussukat varpaista varten. Ja sitten mä aloitin.
Ohjepohjana, siis mä olen tehnyt vasta niinku ihan, olisinkohan mä 3 sukat tehnyt varpaista varten ja 2 yhtä aikaa luupaten vielä. Niin. Jälleen kerran erittäin hyvin marinoidusta Dropsin Fabel Print langasta. Tämä on ostettu jo reippaasti ennen koronavuosia. Koska halvalla sai silloin. Enkä mä tiennyt mitä mä tekisin ja nyt mä sitten päätin, että no näistä tulee perussukat itselle. Ja kyllä tää aika tällainen kiva mun väriseltä näyttää. Ehkä tuo pinkki ja violetti nyt ei ole niin mun, mutta siinä on tuota punaista ja oranssia ja ne kaikki sopii hyvin yhteen. Niin näistä tulee ihan tosiaan perussukat vain. Ja ohjepohjana mä käytän villapesusukat. Oli muistaakseni ilmaas ohje kanssa Ravelryssä. Sitä on kehuttu, että se on hyvä ja helppo perussukkaohje varpaista varten. Ja kyllä tämä nyt ainakin alku vaikuttaa lupaavalta. Katsotaan nyt mitenkä menee. Ja sitten mä voisin tähän väliin ottaa miehen raitapaita, jämälankapaita. Se on edistynyt niin, että helma on tehty. Kuka tekisi hihat? Ei oikein inspaa. Oi, nämä on muuten auki. Napata ennen kuin mennään. Ennen kuin silmukat lähtee juoksuun karkuun. Onneksi huomasin. Mut joo tosiaan. Tää on nyt oikein jämälankojen jämälanko. Mustaa piti vähän ostaa lisää. Aina tuolla kerrosten välissä on yksi musta kerros. Ja toiveena oli tosiaan ne resorit mustalla. Aika tyytyväinen ja saajakin vaikutti tyytyväiseltä. Kuulemma jotakin vielä puuttuu, kun mielestä, että hihakki olisi ihan kivat. En ymmärrä mitä hän sillä tarkoitti. Mutta kuitenkin. Saiskohan tämän raivonen olla tuo loppuun, niin saisi seuraavia projekteja sitten taas puikolle. Sitten mulla on vielä yksi keskeneräinen mukana. Tadaa! Tässä nyt on tulossa tyynenpäällinen. Ihan täysin kokeilu, ei ole ohjetta. Lähdin siis neulomaan laventelia, ihan vaan siljää. Sitten vaihdoin tuohon, onko tuo nyt sitten oliivi, kulta, anis, kuinka nyt kukin näköä sitten tuo värin. Niin jatkoon laventelin perähän ja helmineuletta. Eli yksi oikein yksi nurin ja seuraavalla kerroksella sitten toisinpäin. Sitten nappasin silmukat sivusta ja aina oikeaa ja mä nyt en tiedä onko tuo sitten korin pohja vai millä nimellä menee. Enkä mä muista, että mikä se on se oikea silmukkamäärä, mitä pitäisi olla, mutta mulla on siinä 5, 5, 5, 5 ja 5. Ja sitten intarssiana yhdistän ne. Mielenkiinnolla odotan minkä näköinen tulo. Mulla on nyt jotenkin pitää saada uudet tyynynpäälliset. Yhdestä tulee tällainen. Sitten mä haaveilin sellaista, että kun on 4, niin voisi tehdä niin kuin intarssiana niin kuin puolet toisella värillä ja puolet toisella värillä. Tai sitten niin, että on niin kuin tuosta keskeltä poikki ja tämä puoli
sanotaan nyt vaikka tuolla pinkillä. Ja sitten tuosta kolmio vielä poikki, niin sitten sovitaan nyt vaikka että vihreä ja vaikka tuo kellertävä tuonne puolelle. Niin tulisi niin 3 värillä vähän sellaista geometristä kuviota. Niin vähän ajattelin jotakin sellaistakin. Koska teidättää. Tässä mä oon lankana käyttänyt tuota Katian Easygnit Cottonia. 100% puuvillaa. Ja mulla on tässä nyt 5 puikot. Joo. Olikohan siinä ne mun kaikki. Tuo raitapaita, mitä mä teen, niin se on niistä nallelangan jämistä. Musta on Maija lankaa tuolta mun hyllystä. Ja joo. Mä täällä vähän puhuttaa tuosta laposta, että mä oon sanonut kaikki mielestäni. Kyllä. Joo. Sitten mä en aina muista tässä mainita mun ostamieni lankoja. Mä saatan aina tässä välillä pitkin päivää ostaa jotakin lankaa. Mä saan jonkun idean. Nyt vähän vähemmän, kun mä oon aika aktiivisesti saanut tuhottua noita mun omia varastoja, valmiita varastoja. Mutta aina välillä jotakin keulia ohitte, niin mä saatan tuosta ostaa sitten lankaa. Mutta nyt mulla on täällä sellainen aika vakiintunut porukka käy neuleilloissa keskiviikkoisin, niin sieltä naiset oli yhtäkkiä kekannut, että oli jollakin sivustolla oli paljon alennuksessa neulekirjoja ja laittoi sitten viestiä, että haluaisiko tilata samassa kimpas. Ja sitten mä sieltä vähän kattelin ja yksi iski. Ja minä sitten tilasin. Kun asut 3 pojan kanssa ja itsekin tykkäät Star Warsista ja ne kaikki 3 poikaa tykkää, mies mukaan lukien, niin Star Warsista, niin pakkohan tämä oli kotiuttaa ja tämä oli hyvässä alennuksessa. Täällä oli muutamia juttuja. Sori niille, joita ei kiinnosta pätkän vertaa Star Warsi. Mä näytän täältä pari tällaista söpöä. Chewbacca olisi aika kova. Mietin heti, että noille kakaroille vois näitä pehmoleluja. Ja nämä porkit. Oli kanssa aika söpöjä. Niitä voisi koittaa väkertää. Sitten täällä oli itse kun mä en näitä havainnut katsoa etukäteen ja laputtaa, niin enää nyt aikaa, mutta mennään nyt nopealle. Mä niin haluaisin tehdä tämän Eevokki-hupun. Tää mä voisin niin kuvitella tuolle meidän juniorille, tai no miksi itsellekin sitten, mutta tää oli aika ihana. Ja sitten täällä oli no nämä on nämä Jodan lapaset tai sormikkaat tai miksikä näitä sanoo. Tällaista mä oon kokeillut joskus aikaisemmin jo tehdä meidän isommalle pojalle, tokaluokkalaiselle. Nämä oli hauskat. Ja tuossa on aika hauska tuo Darth Vader paita. Ja tää oli, mä yllätyin, että tässä oli, mä nopeaa ohjetta luin, niin ylhäältä alhaalle päin ja niskaskin oli lyhennetyt kerrokset ja sitten niin jälkipistoilla oli nuo alemmat kuviot sitten tehtynä, että vaikutti ihan okolta ohjeelta. Ja kootkin oli vielä niin, että tässä oli
XS:stä 4XL. Tästä mä yllätyin. Noinkin isolla erolla. Rinnan ympärykset oli pienimmässä 86,5 ja isoimmassa 153 senttiä. Se on aika iso skaala. Mut joo, tollasia. Vielä yksi. Tämä on tää BB-8, mutta meillä nuorempi poika sanoi tätä aina piipopiipoksi. Niin mä ajattelin, että tää olisi aika ihana tälle meidän juniorille tehdä tällainen piipopiipokeitto. Mutta joo, se siitä. Sellaista tällä kertaa. Sitten mä voisin vielä nopeaa mainostaa, että mulla on tää rukkihuivi Jonna Kapelan suunnittelema. Löytyy Ravelrystä. Ja mä tein tän tuosta Jaanan lankapajan Likkaasesta. En tiedä, onko tässä vuosien saatossa vähän karaistunut vai mitä on tapahtunut, mutta aikaisemmin tää olisi kutittanut ihan tuhottomasti, mutta ei enää nykyään. Mun mielestä tää on niin ihanan pehmoinen. Voi että kun tää on niin ohkaanen. Tää on fingerin vahvuusta. Joo, nyt en muista metrejä, mutta kuitenkin ohkaanen. Kuultaa läpitte ihan kiitettävästi, mutta että kun tää on lämpöinen. Ihana. Tykkään tosi paljon. Joo. Olisikohan siinä nyt tällä kertaa kaikki? Ehkä mahdollisesti. Kello rientää. Tästä taas aukaista liike niin kuin normaalistikin. Mä lopetan jorinat tältä erää ja toivotan sulle oikein hyvää viikonloppua tai päivänjatkoa, mihin ootkin. Ja nähdään taas ensi kerralla. Heippa!